Hei ja oikein hyvää päivää sinne katsojat. Ja tänään meillä olisi tämmöistä Stranded Deep-peliä pelattaisiin, että niin. Tää on tämmönen joku selviytymispeli. On kuullut jostain. Niin ei kun vaan pelaamaan. Mä joskus jo vähän itse testasin. Voidaan ottaa aihan tää. Ei ole kavereita. Ihan normaali. Tää on tääkin. Gender. Joo. Per budget. No voidaan vaikka ottaa ei. Joo, no niin. Start. Joo. No niin, sitten aloitetaan. Okei. Ja nyt tässä, että kiitos kun klikkasit tätä videoa. Ja tästä tulee luultavasti vähän pidempi sarja kuin tää yksi video. Koitan tehdä lyhyitä videoita. Tulee kyllä silleen. Häh? Hei! Kapteeni! Kapteeni! Missä on kapteeni? Hei! Hei, apua! Vitsi! Hei, mitä tapahtuu? Hei! Nyt kapteeni tänne! Missä on lentoemännät? Häh? Tänne varmaan. Kuoltiinko me? Oi. Okei. No toihan oli mukava aloitus. Sitten tämä on D1. Missä? Apua. Mitä? Mä kuulin, että tää on joku haji, mikä ei oo oikein mukava meille. Tossa se on. Ei. Hai. Mä en tiedä, että tykkääkö se meistä, mutta ainakin sen mä tiedän, että sillä ei oikein mukavat aikeet meitä kohtaan. Mutta me ollaan yhdessä tässä matkalla ja te autatte mua. Okei, nyt meidän alkuun siis pitää tehdä juttu. Joo. Tästä. Joo, inventory. Joo. Ekana siis mistä sitä. Joo. Mikä? Okei. Joo, F:stä näkee nää. Mistä tän? Okei, tosta se pulottaa. Tästä pystyy rakentaa. Joo. Nyt meillä on joku. En mä tiedä mihin tässä tarvii. Oi ei, meillä alkaa tulee jano. Joo, mä nyt äkkiä pitää katsoa, täältä olisi. Okei.
Tarvii kiveä. Joo. Narua. Miten toi tehdään toi? Ei, nää on aivan liian vaikeita. Meidän nyt varmaan alkuun pitäis tehdä nuotio. Joo. Okei. Mistä me saadaan kirves? Me tarvitaan siihen... Okay. Joo. Selvä. Me tarvitaan tosi paljon kiveä. Joo. Tänään. That doesn't look good. Miten tässä pääsee kyykkyyn? Hei, rapu. Jee. Otimme rapu. Tarvittiin saada rapu. Joo, meillä ei olisi vielä paha tilanne. Tämähän menee aivan täydellisesti. Saadaanko me nyt puuta hakkaa? Ei. Saadaanko me näitä jo nyt? Joo. Fikusteliin. Okei. Joo. Vähän aika hauska peli. Nyt me varmaan päästäänkin tekemään se. Näitä. 2. Sitten me melkein päästään tekemään kirves. Miten saan arvoa? Mä en oikeesti tiedä miten saan arvoa. Nyt mä tarviin narua. Näköjään. Mistä tästä? Mä kuulin, että joskus, että näistä olisi saanut narua. Jukka puolesta. Missä ne on? Kiva. Nyt niinku... Täällä on vähän... Mikä siinä? No niin, nyt mä uskon, että meillä on varmaan tavaroita tohon narva. Sitten meillä on tähän. Joo. Vai halutaanko me tehdä tämä? Mä varmaan nyt eka tehdä tämä. Mitä? Yhä me riittää. Onks meillä inventori täynnä? Oota, miten sitä pääsi siihen? Okei. Ei meillä ole mikään inventori täynnä. No nyt me vaan... Ai jaa. Moi. Ai. Mä ajattelin, että nää voi niinku satuttaakin. Nähän siis on ilkeitä nähdä, mutta... Nyt mä otan kaiken mitä täältä oikeastaan saa. Joo, nyt meillä on aika mukavasti täällä juttuja. Niin nyt me voidaan alkaa craftailee meille. Niin nyt me eka piti tehdä joku water still. Tai siis, että me ei kuole janoon. Niin tämmönen. Okei. Mitä se tarvii? Palmunoita. Coconut flask. Mistä tommosen saa? Coconut flask.
Sitä ei varmaan saa craftattua. Vai? Kyllä tää on niin vaikea. Okei. Okay. Miten luumu saa tehtyä? Ei tästä tule mitään. Meidän niinku eka pitäis varmaan nyt saada joku nuotio. Siis se on varmaan meidän eka ongelma. Me ei olla vielä saatu nuotiota. Mikä tää on? Vire. Mistä täällä lukee joku vire? Ei täällä lue niinku missään mitään vire. Ai joku niin varmaan joku tulentekoväline. Mikä mulla on? Stressiä. Että enää niinku siis pysty elämään. Ei tässä tule mitään. Meidänkö edes pitäisi saada nuoti? Ei. Tää on liian niinku. Kohta kuluttaa varmaan kuolee oikein stressiin. Fish. Yes. 4 käppiä. Okei. 4 käppiä. Mistä me saadaan käppejä? Tästä varmaan. Mistä nyt saadaan nopeasti? Fokus, puu. Tää ei tajua, koska ollaan stressi. Jes. Jokainen. Saatiinko me nyt jokainen? Paljonko mulla nyt on? Mitä? Ei. Onko olla ihan stressiä? Se tässä kestää kauan. No, mutta tässä välissä kun tätä tehdään, niin kiitos kun tuli tää video ja toivottavasti tää on hauska. Hei! Yes! Me saatiin koko nuttia. Tää ehkä meneekin ihan hyvin. Myönnetään. Okei, tässä kestää liian kauan. Nyt on pakko tehdä joku hitsi kovaa. Me tarvitaan vaan narua. Ja narua tehtiin noista. Yes. Level upia tuli. Onkohan täällä enää niitä, mutta
Nyt tää oli niin, että tää varmaan jatkuu kyllä seuraavalla videolla, joka tulee aika äkkiä tämän videon jälkeen. Niin. Tämä video, käykää katsomassa tämä ja sitten seuraava. Niin kiitos kun olit tässä videolla ja oli mukava. Hei hei.